Näin ollaan saatu päivä pulkkaa, just istutaan Jesse hienossa Volvo Amazoni. Miltä vuodelta tämä on? Tämä on duetti. Tämä on vuodelta 64. Tämä on vuodelta 64. Niiltä osin onnistunut päivä, että me saatiin tosissaan metallia sulatettua. Ja meillä on tässä nyt kaksi kappaletta, jotka me ollaan saatu möhkäleinä tuolta ulos. Ja toinen on jo tämmöinen puolijaloste, lähellä tuotetta. Tämä on tällainen sydämen muotoinen kuparinen kulho. Me taattiin se ja nämä menee, istuu hyvin yhtä. Tämä värit johtuu, mistä ne johtuu? Johtuu lämmöstä. Ollaan käytetty tähän ihan kosaniliekkiä, ei mitään happoa. Ihan perus liekitys vaan. Jotain patinaa olisi voinut koittaa, mutta se on sitten jo eri asia. Se olisi jo eri asia. Hieno korallimainen tämä kuonakerros, mikä tässä on. Joo. Mitä virheet me tehtiin tänään? Minkä takia me... Siis tavoitteena oli tietysti saada mahdollisimman kiinteä tämmöinen kökkäre, mikä voidaan sitten ehkä suoraan jopa siitä rupeaa takomaan tämmöiseksi laattamaiseksi muodoksi. Kyllä. Ei me oikeastaan tehty mitään virhettä tänään. Me tehtiin se virhe aikaisemmin. Mm. Eli se pohja olisi pitänyt tehdä paremmin. Se masuunin pohja. Mm. Et sulatus onnistui, lämpötila olisi riittävä, kupari juoksi, mutta me ei ollut mitään, mihin se olisi juossut. Ja siitä seurasi se, että myöskin tämä kiviaines, joka on se hiekkasavisekoitus, mikä siinä oli, niin se ilmeisesti rupesi lasittumaan siinä aikana, kun me tehtiin sitä lämpöä. Ja tämä lasittuminen sitten niiden hiilen kanssa aiheutti tämmöisiä kökkäreitä ja epätasaisuuksia sinne pitkin poikin sitä uurnaa. Ja sitten jollakin tapaa esimerkiksi tämä möhkäle, joka siis ensin oli tämän meidän gettomasuunin kokeilun alla, niin jollakin tapaa tämä on niinku niiden lasitteiden ja muiden väliin jäänyt, ja sen takia noita hiiltä ja muiden epäpuhtauksien takia jäänyt tällaiseksi korallimaiseksi. Mitä mieltä saat? Siis voidaan sanoa, että lämpötila saadaan tarpeeksi isoksi myöskin tällaisessa savisessa montussa. Vaikka se oli aika iso ja avoin, niin silti saatiin se pari tuhatta astetta. Mitä mieltä saat tuossa gettobongista? Gettobongista. Mutta se ei ollut niin kauhean onnistunut. Se ei. En tiedä, mikä siinä meni vikaan, mutta se ei... Se lämpötila ei siinä selkeästi riittänyt. Se falskas. Se oli ehkä se iso ongelma, se falskas. Pääsi liikaa lämpöä pois. Plus, että se puhallus oli paljon ylempänä kuin mitä tuo kupari, mihin se kupari sijoitettiin. Niin. Me siis tehtiin niin, että toiseen me tehtiin just tämmöisiä spagetin kokoisia pätkiä. Ja sitten me siirryttiin gettobongiin ensimmäisten epäluulosten kokeilujen jälkeen, kun me luultiin, että, että se sula, mitä me oltiin saatu aikaan siitä ensimmäisestä, oli jollakin tapaa niin kuin uuttunut kiinni siihen saveen, vaikka totuus oli, että se oli mennyt sinne pohjalle kyllä, mutta siihen oli tullut tämä lasituskuona päälle ja me ei niin kuin nähty sitä, me oltiin hämillään. Ja niinpä me tehtiin masuunilla toinen ajo. Ja tässä tapauksessa kävi sitten niin, että me saatiin se tosissaan sulamaan, se tuli sinne pohjalle, mutta se tuli tosi vielä enemmän epämuotoisena kuin tämä koralli, jonka sitten rohkaisemana me mentiin takaisin taas tälle alkuperäiselle. Ja näinhän siitä pääsi käymään. Mitä vinkkejä sä antaisit jollekin, joka yrittää samaa? No. Ehdottomasti tämä pitäisi saada tämä upokas sellaiseksi, että se ei vuoda. Mä en näe, niin kauan kuin se upokas on, että se ei vuoda, niin sille ei oikeastaan sillä matskullakaan ole niin paljon väliä, että mitä se on, kun se vaan kestää sen lämmötilä. Että se, mitä tässä on käynyt, on se, että tämä on juossut pikkuhiljaa, sitä mukaan kun tämä kupari on sulanut, niin tämä on juossut sieltä halkeamasta sen masun, niin sen pinnoitteen alle. Ja siellä on viileämpää, niin se on jäähtynyt aina sitä mukaan, kun se on valunut sinne. Ja kaikki valuit, perusasiot on se, että mitä valuu, niin tavallaan tätä voisi verrata valuun, niin sitä ei saa keskeyttää. Eli siinä vaiheessa, kun se pääsee jähmettymään, niin se ei juokse niin kuin yhtenäisesti kiinni toisensa. Vaan se jää niin kuin tällaisessa kuin tämä. Se olisi se ongelma. Että jos olisi pitänyt se pohja, olisi miten tahansa, mutta kun olisi pitänyt se pohja, niin meillä olisi tällainen valmis köntti. Se seinien matsku ei ollut ongelma ja se lasit ei, se oli lasittunut, niin se ei sotkenut mitään.
Tämä toinen oli kiinteämpi, tämä, mistä tehtiin tämä sydämen muotoinen. Se oli vähän kiinteämpi, mutta se oli jonkun verran huokainen, sekin siinä oli jäänyt ilmaa. Mistä johdut, luulet, että se huokaisuus johtuu? Mä luulen just sit samasta syystä kuin tääkin. Siinä on jäänyt sellaisia paikkoja, että se on, niin, se on juossut kiinni, niin kun, se ei ollut, kun se on yhdistynyt, niin se ei ollut kauttaaltaan sulaa, vaan se on niin kuin, vähän kerrallaan tullut sitä sulaa lisää. Jo, niin kuin, jo valmiiksi jähmettyneeseen kupariin. Se näkyy itse asiassa sellaisia niin kuin, tavallaan kerrostumia, että siihen, niin kuin, ne on ihan kytkeytynyt toisiinsa, että ehkä sekin on seuraavasti siitä. No, mutta sitten voidaan rehellisesti sanoa, että jos mä saan sen lämpötilan aikaa, me voin tuoda tämän korallimaisen pötikän sieltä Afrikasta, niin siitä voidaan sitten täällä uudelleen sulattaa tuollaisessa tota, upokkaassa massa, ja se voidaan sitten valaa. Valataan hiekkamuotti ja harkoksia. Toivotaan siitä valmis. Näin teemme.